Ding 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 ding. Penkalaskapi. Moi tyypit! Tänään me pelataan Dressed in Freshia ja tämän päivän video on tosi aika lyhyt, koska mä oon huomannut, että kaikki mun videot, tai siis ei kaikki, mut mun kaksi uusinta videota on melkein tunnin, kun täältä käy katsomassa. Niin tänään on varmaan vaan puoli tuntia. Tai silleen tulee semmonen ihan kiva, enemmän semmonen vähän lyhyempi. Ja sitten niinku mun 2 ekaa oli 20 jotain minua. Niin nyt niinku tehdään vähän silleen. Mut aloitetaan nyt vaan Dressed in Freshin pelaaminen. Ja siis mulla on nyt tosi kivat tunnelmavalot tässä mun kohdalla, missä mä pelaan. Meillä on toi musiikki. Musiikki me voidaan pitää noin, koska mä en halua mitään nyt supermusaa tänne. Laitetaan ilta, koska se näyttää kivemmalta. Teema on Nightmare. Mitäs tehdään? Katsotaan, onko me... Mulla on tää! Mä käytän tätä nyt. Tähän. Noin. Don't you blame it on me? Don't you blame it on me? Eikö toi näytäkin samalta väriät? Mun mielestä se näyttää aika samalta. Nyt vaan nopsaa. Ota hetkinen, mä oon liian zoomed out nyt. Okei. Mä voisin ottaa tän. Ja silleen niinku värjätä se jotenkin, että se matchaa. Ja mä yritän puhua nyt enemmän kuin viime videoilla on, koska mä oon unohtanut koko ajan puhua. Mä en ikinä puhu tarpeeksi. Niin nyt vaan mennään tällä. Mä en saa nyt matchattua, niin mun on pakko ottaa tää pois tosta ja tehdä näin. Ja mä jotenkin matchaan ton loppuvärin noin tän kanssa. Meillä ei oo hirveästi aikaa. Menen tänne. Siis tosi monet ei tiedä tätä yhtä mekkoa, jossa on tullut uusia togleita tai jotain tällä. Mä en osaa sanoa toggles. Noin. Ja
kattokaa, tänne on tullut tosi paljon. Täällä on skirt only, bow only, sitten on glittery. Ja se glitteri näyttää tältä. Eikö se ookin se? Mä voisin zoomata vähän lisää. Tuossa on vähän niinku... Me voitais ottaa bow only. Ja sitten me voitais niinku laittaa se tämmösen. Apua. Taas! Mulla ei oo mitään paitaa. Ei oo mitään paitaa. Mä tiedän mikä olis niinku sopinut. Jos toho ääneen olis voinut sopia get on my head. Get on my head. Get on my head. Oh! Se on hyvä ääni. Get on my head. Get on my head. Taas mä unohdan aina puhua. Mut joo. Tossa oli mun kamala asu. Agamemnon Blue 555 copy. Halo. Ei. Mä olin näin lähellä saada niinku 11111. Kattokaa. Ei tää ollut pahaa. Mut ois siitä tullut hyvä. Jos mä olisin saanut sen valmiiksi. Thanks. Mä voisin sanoa vaan tän. Thanks. Okay. Eli mä pääsin kolmanneksi. Se on hyvä startti. Tehdäänkö sillä, että mun pitää käyttää niinku ihan jokaiseen asuun jotain mallia? Kai me voidaan. Mut mä kyllä, no en mä tiedä hei. Kyllä mä voisin tehdä ihan pitkän videonkin taas, koska no tekee mieli pelata niinku Blade Ballia myös, mut kun sitten mä en pysyisi aiheessa. Eli nyt niinku sille että tän oli tarkoitus olla Just Impress video. No
seuraava video on semmonen, että siinä on Blade Ballia. Koska teema on nyt... Eikä. Kattokaa. Oota, mikä se häkki oli? Mistä mä... mikä se oli? Tää. Noin. Toi on söpö. That's cute. Get on my head. No. Mä teen nyt tämmösen söpön pinkin luukin. Tää on söpö. No on söpöt bootsit. Yritetään stylaa Furcom. Mä just tajusin, että tää video on mun haastevideo. Mut kun mulla ei oo valmiiksi mitään Willy, niin tää mä oon nyt päättänyt itse. Tää on, et stylaa Fur Combo. Oisko tämmönen? Ei. Tää on ihan tyhmää. Miksi mä valitsin, jos tää on tyhmää? Koska ei se olisi haaste, jos se ei olisi vaikee. Joku tommonen väri varmaan. Ja teema on Supernatural. Jaa, kirja. Vannestaan. You don't know about me. Yeah, you don't know about me. Boy, I think that I need to know the money. Yeah. What you say? Get on the party, you know it's on me. What you say? Are you ready? Set turn on the light. We've got passion, ambition, the more I need. Yeah, on the kingdom, and drip. We got drip. We got drip. Haloo. Siis mä pystyin klikkaa tähän, joka on näin kaukana. Ja sitten mä en pysty... Get on my head. No. Tietty tää peittää kaiken söpön. No voiks mä tehdä näin? S-Type ei näy. Ei, mun aika loppuu. Tai loppuu. Eka haaste, sua
suoritettu. Mä laitan rant time. Mä haen nyt tätä wheelia. Tai no mun iPadin. Sepä. Mä tein just nyt uutta wheelia. En tullut miksikään top 3 tai mitään semmoista 6. Ei. En tiedä. Ei ollut mikään. Ok. Ok. Me saatiin nyt... Okei. Mä toivon, että mä en saa mitään huono. Ok, tyypit. Meidän haaste on opposite theme, eli niinku ihan eri teema. Mun pitää olla siis iloinen. Teema on sad day, eli niinku surullinen päivä ja sitten niinku mun pitää olla joku iloinen. No me tehdään hei Joy Inside Outista. Sehän on... Eikö se ole hyvä idea? Ei. Se on hyvä idea. Ei se ole keltainen, mitä mä ajattelen. Se on keltainen, eikö niin? Ja. Mä en muista miltä se edes näyttää. Mun on pakko käydä nyt Googles ja laittaa Joy. Joy
Inside Out. Nyt nopsa. Mä just huomasin, että mä oon saanut joku random haavan, mut ihan sama. Nyt vaan haetaan tukkaa ja tehdään naamaa. Se on aika helppo toi Joy. Silleen jotkut tekee ihan säännössä. Me tehdään iloa siis. Ja jotkut tekee ihan surua ja kaikkea tommoista. Mä halusin tavallaan olla ainoa, joka teki Inside Outia, pakko sanoa. Toi on täydellinen väri Joyn hiuksilla. Ja mä sain just saman värinkin. Oh my god. Mä näin nyt vähän copying. Vähän. Tai joku duo. Koska everything seems to be popular. You're gonna be popular. I'll teach you the proper voice when you talk to boys. Everything seems to get popular. Popular. You're gonna be popular. I'll teach you the proper voice when you talk to boys. Popular. Missä on se creepy smile? Everything seems to come popular. Gonna be popular. I'll teach you the proper voice when you talk to boys. Everything just seems to really be popular. You're gonna be popular. Otetaan vaan nää pois. Joo. Parempi. Nyt vaan hakemaan sen mekko ja boom. Mut laitetaan sille ees sukat. Laitetaanko? Vai ansaitseeko se vaan niinku olla paljon jaloin? Tää vaan päällä. Tää vaan. Te varmaan mietitte just nyt. Toi on tylsä. Mä tiedän! Mä käytin mun koko ajan vaan tohon meikkiin ja tyhmiin asioihin, et tää on ainoa mitä mä voin tehdä. Ja sitten tehdään tämmönen noniin, meillä on nyt myös memory tässä mukana silleen. Mä arvasin, että noin joku duo tai joku semmonen ja anteeksi, sä oot näköjään itkenyt niinku ihan silmät pois. 2 ymmärrettävää, sohva, tyyny, itke. Toinen mä kiva tuolta kun näkee noin. Tää on semmonen kiva. Get on my head. Seuraavassa videossa on varmaan enemmän Blade Ballia. Milloin mä aloitin kuvaamisen? En tiedä. Varmaan joskus 3:30. Ei.
Kun mä teen vaan näitä challengeja. Mä käyn nyt poistaa sen opposite team, koska etten mä saa sitä samaa sitten enää. Tämä on niinku mitä sä teet, kun on niinku sad day. Good job. Good job. Good job. Haaste. Joo, tietty mä en pääse mitenkään toi ansaitsi sen pakko sanoa. 5. Mä olin Joy. Kyllä mä ymmärrän sen, että mä en placeannut miksikään. Mä olin Joy ja teema oli Sad Day. Mut se on vähän ymmärrettävää, että ihmiset, ainakin jos monen teema tulee, että Sad Day, niin ainakin yksi sadness tulee vastaan sille. Ja mä spinnaan jo nyt. Ja täällä oikeasti on spin. Hetkinen. Koska äsken tosta ei tullut mitään. Mulla tuli use items that you never use. Eli käytä niinku itemeitä, jota sä et ikinä käytä. Tätä mä en käytä. Tätä hiusta mä en käytä. Nostalgia tai Frutiger Aero. Eli 2000-luvun outfitteja me tavallaan tehdään. Pitäisikö me tehdä vähän vaikka, että niinku pelais Fashion Famousia tai joku semmoinen? Joo, tehdään sillä. Ja siis mun pitää ainakin olla yksi itemi, jota mä en ikinä käytä mun asussa. Ja niinku tää ei oo mikään niinku maailman pahin haaste. Mut otetaan tää. Ja sitten niinku laitetaan se pinkiksi, koska varmaan kaikki tietää niinku, että Fashion Famousissa oli se juttu, että niinku kaikki tykkäs tämmöisistä hiuksista. Isoista ponnareista ja sitten niinku vielä hiukset noin ja pinkkinä. Mut joo. Mä teen vaan nyt niinku mitä ihmiset tekis, jos olis custom makeup niinku Fashion Famousiskin. Wait, ain't no one you ain't gonna be my way. Mä tiedän yhden asian, mitä mä en ikinä käytä. Tätä. Tai sitten niinku varmaan tota. Tai jotain tuolta. Käytetäänpäs tätä.
Only cape light air. Only cape heavy air. It's a knife when you're... It's a knife when you turn... Tässä on nyt yksi itemi, mitä mä en ikinä käytä. Eli tavallaan haaste suoritettu. Nyt pitää vaan tehdä tää asu loppuun. Mä voisin ottaa tän mekon tosta. Ottakaa hetki. Menen vähän crazylle meiningille tässä. Sillä Fashion Famous oli tommoista... Tee mitä haluat. Tee mitä haluat. Semmonen peli. Oota hetkinen. 2 ekaa on tolleen. Ja sitten tulee niinku... Yes. Näin. Fashion Famous. Toi on niinku se Vertigo Airline, toi on vaan Y2K. Et sorry. Että hirveästi mennä niin yhtään. Oikeastaan mä vaan tanssin tässä. Ja keillä on ollut koko päivä yöpuku päällä. Tai pyjamat tai mikä vaan, koska mulla on ollut yöpuku päällä niinku koko ajan. Koko päivä. Tää on oikeasti talented. Niinku toi on niinku pro. Oja. Hei haloo. Mitä tää on? Siis täällä ei puhuteta niinku yhtään. No me voitais mennä... Mä just unohdin, että tässä videossa me ei pelata mitään
mitään muuta kuin Just and Brushia. Anteeksi. Ups. Mulla on enää Y, K, K, ne. Mulla on vain 4 haastetta täällä spinning wheelillä. Niin... Okei. Spinning wheel. Ei! Mä sain haasteen no hair or makeup. Eli ei meikkiä tai tukkaa. Eli nyt on niinku pakko olla ilman tukkaa ja meikkiä. Eli tää meikki pitää ottaa nyt pois. Ja sitä ei saa enää niinku laittaa mitään. Tää on ihan ärsyttävää. Ja teema on J-pop. J-pop. En mä halua tota. En mä halunnut seivaa sitä, mutta nyt saa olla. Mä haluaisin nähdä sen Wicked-leffan kyllä. Otetaan toi. Popular. You're gonna be popular. I'll teach you the proper voice when you talk to boys. Everything is best to be. Mä teen ehkä silleen, että tää peli ja sitten vaikka jotain, että video loppuu. Mutta mun videon loppuminen on taas sillä, että mä menen Berry Avenueen. Ja sillä, että se lopetus on niinku söpö. Tässä varmaan on. En mä tiedä mitä muuta mä tekisin. Haetaan mikrofoni. Baby got passion, ambition, no more I need you. Baby got on my meron and munchie. Baby got drip. Baby got drip. Mä mennään tämmösen denim lookiin. Ja se Pro Girly John on näköjään lähtenyt, kun mä en löydä sitä. Ja ei oo. Mitä? It's a knife. Tos. Kai me voidaan pitää noin. Ei voida. Ei oo kivan näköinen. Oh my god! Näettekö te ton tytön niin nätinä? Are you ready to set trend on the light? Baby got passion, ambition, no more than kidney. Baby got on it, on it, kingdom and munchie. Baby got drip, drip, drip. Baby got drip, drip, drip. Brrrra. Essa. Sinä mat. Ok tyypit. Anteeksi. Me kyllä suoritetaan tää tehtävä seuraavalla videolla,
Mut mun on pakko nyt kyllä laittaa tähän joku meikki. Muuten tää ei oo... Tää on niinku lopetus outfitti ja lopetusoutfitti pitää olla hieno. Ei. En mä voi. Mä en voi vaan tulla. Kaksi. Mut kattokaa tätä. Ei tää anna mitään J-pop-meininkiä, mutta kai me annetaan sille nyt 3. No. Who's the cute boy with the white jacket and the big accent like Aga, me ei päästy. John on lahjakas. Oikeesti. Haluan vaan... Hän olisi ihan kiva. Vika. Mä olin vika. Oikeastaan mä en mene minnekään Berry Avenuehen. Mut kai mä vähän tässä niinku lopettelen. Joku hetkinen. Mennään nyt Berry Avenuehen, koska me halutaan vähän tämmöstä. Me halutaan semmonen tanssilappu, joka on semmonen söpö, aesthetic, cute. Whatever aesthetic poses. Älkää välittäkö tyyppiä.
Taas me voidaan lopetella. Everything is going to be popular. Anteeksi. Tämä lagaa. Mä tajun miksi ne on niinku tuolla. Mut no. No, kiitos kun katsoitte ja käykää painamassa se tykkää-nappia ja seuraa-nappia tietty. Moi moi!